Aika on taas sujahtanut nopeasti ja hiihtokausikin on saatettu loppuun. Vuoden 2021 ensimmäinen neljännes on mennyt pääosin etätöissä, joten on mukava olla taas täällä Tulostudiossa Mikon Kemiran sijoittajasuhdejohtajan kanssa. Mukava nähdä taas, Tiina. Kemira on juuri julkistanut tammi-maaliskuun tulostietonsa. Millaisen yhteenvedon tekisit vuoden ensimmäisestä neljänneksestä? No jos ensin katsotaan meidän toimintaympäristöä, niin meidän loppumarkkinoiden vaiheittainen elpyminen verrattuna edelliseen vuosineljännekseen jatkui tässä Q1 aikana. Ja tämä oli siitäkin huolimatta, että nähtiin tietynlaisia haasteita markkinassa meidän ympärillä. Eli COVID-19-pandemia jatkui, vähän vaihteli tilanne eri maantieteittäin, mutta sitten sen lisäksi nähtiin tietynlaisia haasteita globaaleissa toimitusketjuissa ja myös sitten tiettyjä logistisia haasteita Pohjois-Amerikassa johtuen kylmästä säästä. Erityisesti meidän loppumarkkinoista nostaisin esille pulp and paper markkinan elpymisen ja toisaalta sitten industry and water puolella ehkä yksi tällainen korostettava asia on tämä liuskekaasu- ja öljymarkkina, jonka vaiheittainen elpyminen jatkui myös tässä vuoden alussa. Jos sitten toisaalta katsotaan meidän lukuja, Kemiran raportoitu liikevaihto laski 6% 606 miljoonaan euroon. Tässä taustalla oli pääosin negatiiviset valuuttakurssit. Jos nämä negatiiviset kurssit ja tämä meidän vaihtelulle alttiimpi öljy- ja kaasuliiketoiminta jätetään huomioon, että meidän liikevaihto oli itse asiassa vakaa. Jos katsotaan kannattavuutta, se pysyi oikeastaan hyvinkin vahvana. Operatiivinen käyttökate oli 105 miljoonaa euroa ja meidän operatiivinen käyttökateprosentti oli 17,3, mikä on meidän taloudellisen tavoitteen ylälaidalla. Meidän segmentit, pulp and paper, siellä liikevaihto laski 2%, tässäkin taustalla negatiiviset valuuttakurssit. Orgaaninen kasvu puolestaan oli +2%, ja mikä oli erityisen positiivista oli, että meidän myyntimäärät nousi vuonna 2020 ensimmäisen neljänneksen yläpuolelle, ja tämä oli siis pandemiaa edeltävä taso, niin tämä oli asia, mistä olimme iloisia. Toisaalta sitten kannattavuus tässä segmentissä parani, eli operatiivinen käyttökateprosentti oli 17%. Meidän toinen segmentti, Industry and Water, siellä liikevaihto laski 10%, orgaaninen kasvu puolestaan oli -7%. Tässä taustalla oli alhaisemmat myyntimäärät ja myyntihinnat, erityisesti meidän öljy- ja kaasuliiketoiminnassa, mutta kuitenkin tässäkin segmentissä kannattavuus pysyi vahvana ja operatiivinen käyttökateprosentti oli 17,6. Ja ehkä vielä nostaisin esille yhtiökokouksen, joka pidettiin maaliskuun lopussa, ja yhtiökokous hyväksyi hallituksen osinkoehdotuksen 58 senttiä osakkeelta, ja tästä ensimmäinen erähän me maksettiin jo tässä huhtikuun alussa. Kemiralla on meneillään useita investointihankkeita. Mitenkäs ne etenevät? Kyllä, meillä on tosiaan käynnissä 4 suurempaa hanketta, 2 molemmissa segmenteissä. Jos aloitetaan pulp and paper-segmentistä ja Aasiasta, niin siellä meillä on yhteisyrityksen muodossa käynnissä kuivapolymeerien kapasiteetin rakennus, jonka tuotanto itse asiassa käynnistyy tässä toisen vuosineljänneksen aikana, ja tämä lopulta sitten parantaa meidän markkina-asemaa kasvavalla Aasian ja Tyynenmeren pulp and paper-markkinalla. Jos siirretään katse sitten tuonne Etelä-Amerikkaan, niin meillä on siellä valkaisukemikaalin kapasiteetin laajennus käynnissä Uruguayssa, joka palvelee UPM:n uutta sellutehdasta Uruguayssa, ja tämä meidän kapasiteetin laajennuksen odotettu valmistuminen on sitten ensi vuoden loppupuolella. Toinen segmentti, Industry and Water, sielläkin on 2 investointihanketta käynnissä. Jos aloitetaan USAsta, siellä meillä on käynnissä tehdashanke, jonka tavallaan lopputuotteena tuotetaan tällaista bioakryyli, amidia ja emulsiopolymeeri, jotka pääasiassa menee öljy- ja kaasuteollisuudelle, ja tämä projekti valmistuu tänä vuonna. Tässä Q2 aikana tämä tehtaan toinen osa käynnistyy ja täyttä tuotantoa odotellaan sitten loppuvuonna. Ja lopulta tämä viimeinen investointiprojekti on meillä Isossa-Britanniassa. Siellä me laajennetaan meidän saastuskemikaalikapasiteettia, eli nämä kemikaalit menevät vedenkäsittelyyn. Ja me odotamme, että Isossa-Britanniassa tämän vedenkäsittelyn markkinan kysyntä kasvaa, koska lainsäädäntö on tiukentunut. Ja tämä investointi parantaa meidän markkina-asemaa sitten tällä markkinalla. No mitkä ovat Kemiran näkymät tälle vuodelle? Näkymät ovat ennallaan, eli ne ovat samat, mitä me annettiin helmikuussa meidän tilinpäätöksen tiedotteen yhteydessä.
Jonkin verran näemme kustannuspainetta, jos katsotaan eteenpäin, ja saatavuushaasteita tietyissä raaka-aineissa, mutta totta kai jatkamme meidän työtä tämän kustannuspaineen lieventämiseksi tulevina vuosineljänneksinä. Eli meidän ohjeistus siis on ennallaan liikevaihdon osalta. Me odotetaan, että liikevaihto paikallisissa valuutoissa, pois lukien yritysostot ja myynnit, kasvaa vuodesta 2020. Sitten meidän operatiivinen käyttökate, siltä osalta meidän ohjeistus on, että se on tänä vuonna samalla tasolla tai hieman alle vuonna 2020 tason. Kiitos haastattelusta Mikko ja jämpteistä vastauksista. Kiitos kysymyksestä Tiina. Nautitaan turvallisesti kevästä. Tehdään näin. Kiitoksia.